City 60190. Tämmönen jonkunlainen moottorikelkka, lumikiitejä, mikä tämä nyt on. No niin, ei kun vaan ruvetaan hommiin tässä. Tuolta lähtee auki näköjään. Noin, ja siellä on tuo. Raahit sillä lailla. Laitetaanpas tuo ohjekirja tuohon viereen. Helpottaa huomattavasti. Niin, ja sitten me apistetaan tuo paketti tuosta. Tässä on sitten kaikki tavara tässä yhdessä paketissa. Niin. Noin. Ensimmäisenä rakennetaan ukko. Tuolta löytyy vartalo. Tuolla on pää. Ja levitetään pikkasen tätä kassaa, niin löytyy paremmin nuo. Jalat pitäisi jostakin löytyä. Tuolta löytyy jalat näköjään, joo. Niin, sitten laitetaan tuolla lailla siihen. Niin, ja sitten pää. Katsotaan, tällä on siniset aurinkolasit. Hyvän näköinen mies. Sitten jonkunlainen kypärä on tuossa. No niin, sehän on ihan moottorikelkkailijan näköinen. Siinäpä on ukko. Jaa, sillä on kädessä tuommoinen. Elikkä tuommoinen tarvittaa. Joo, mennään tuon ohjeen mukaan. Niin, tämmönen, sitten siniset tämmöset ritilät tuonne päihin. Seuraavaksi tulee tuommoiset oranssi vilkun tapaiset jutut tänne näin vierekkäin. Noin. Sitten tulee tämmönen. Tuonne tulee sitten tuommonen. Niin, siinä on tuommoinen osa nyt sitten. Noin, sitten otetaan tämä osa. Siirretäänpäs tuo ukon viereen ja sitten ruvetaan tätä. Tämä tuleekin näin, että tuonne alapuolelle. Näin. Kyllä, näin tulla. Joo. Seuraava sivu otetaan sitten ja sitten otetaan kaksi kappaletta tuommoisia. Noin. Joo. Sitten on tuommoinen valkee juttu. Noin. Selvä. Tämä pitää pyöräyttää toisin päin. Sitten tullaan tuommoiset pyörätelineet vähän niinku. Joo, tämmöset. Joo. Näitä oli kaksi molemmin puolin. Hyvä. Eli edelleenkin on nurin päin. Sitten tulee. Eikö siinä on vielä kolmas? Tuo. Tämä tuli tänne keulaan. Noin. Sitten tarvitaan tapit, joka. No niin, eli tässä on akselit. Akselit näin. Noin.
Alright. Se on siinä. Sitten kaksi kappaletta tällaisia. Tämä käännetään taas noin päin. Ja tuohon tullut tuommonen. Tuonne tuommonen. Ja tuota... Sitten tulee tänne tämmönen kappale. Seuraava sivu. Sitten tulee tota... Ahaa, tämmönen. Formulan... Jos yhdessä formula-autossa näin tämä osa kans tuossa. Ohjauspyörä on tuolla. Tulee sinne. Seuraava sivu. Kaksi kappaletta tuollaisia. Noin. Ne tulee tuohon ratin eteen sopivasti. Noin. Noni. Se on siinä. Sitten konepelti. Totta kai. Se tulee tähän. Naps. Seuraava sivu. Sitten tällainen. Noin. Sitten tulee tällainen. Noin. Seuraava sivu. Kaksi kappaletta. Tuollaisia, eli yksi ja kaksi. Ne tulee tuonne. Noin. Aha. Yhdellä käällä joutuu vähän tekemään näitä, niin vähän on tämmönen haasteellinen homma. No niin, siinäpä se. Ja sitten tulee tuollainen. Se tulee tähän. Onks tuo toinen käsi nyt käyttöön? Pitää vähän säätää näitä. Noin, niin tota... Just näin. Sitten tarvitaan 4 kappaletta suksia. Luonnollisesti. 1 2 3 ja 4. Nyt on. Noin. Hyvä. Siinä on sukset. Sitten on 2 kappaletta. Ahaa, tässä on lumikengät. Joo, tässä on lumikengät, jotka tulee tähän tavallaan niin kuin tähän tappiin. Ja jos tarvitsee lähteä tuonne umpihankkeen, niin tässä on ne. Siihen tullut lumikengät. Noin. Seuraava sivu. Sitten tulee tommonen kone tai jäähytysritilät. Voisi olla ehkä tuo paras. Noin. Sitten tarvitaan radiopuhelin. Toiselle puolelle ja sitten tuommoinen leikkuri. Elikkä tuossa on radiopuhelin. Ja sitten tälle toiselle puolelle tulee tämmönen jääsaha. Sanotaan näin. Seuraava sivu. Sitten tulee tuo ropelin suoja. Ropelin suoja. Sitten tulee ropelin akseli. Ja itse ropeli. Elikkäs noin päin. Joo, tässäkin pitää tarkkaan katsoa kumminko päin tämä tota. Noin.
Ja sitten tämä tänne. No niin, siinäpä on se. Nyt on ropeili paikalla. Joo, ennää sitten tota tuulilasi. Nyt pitää käydä alusta. Täällä on nimittäin on tuommoinen yksi akseli on tuossa ylimääräinen. Näitä pikkusia osia tässäkin tapauksessa mulla on kaksi tämmöstä akselia. Ne on ylimääräisiä. Ja tuota, minä olen huomannut sen, että näissä sarjoissa niin yleensä isot osat, niitä löytyy niinku tarvittava määrä. Mutta sitten näitä pieniä, niin näitä voi olla ylimääräisiä ja kerran on ollut liian vähän. Elikäs. Pistetäänpä ukkeli tuonne istumaan tuonne. Tuonne. Noin. Sitten otetaan tuo konepelti, jossa on saranat. Ai vitsi, tämä on hieno. Siinä, kyllä. Sitten tehdään pieni tarkistusreissu tänne alkupuolelle. Käy. Joo. Tämä on tarkoitettu joko tuota tuolle kuskille kätteen. Mitäs tämä esittää? Tämä on jonkunlainen GPS-navigaattori. Sopiiko se tuonne? No just sopii tuollaista. Tämä on ihan oikein. Eli nämä kaksi osaa ylimääräisiä. Elikkäs, nyt meillä on tuota lumikiite ja lumikissa, mikä tämä nyt onkaan, niin valmis. Siinä se sitten on. Eikös tullut hieno?